Hello. Ihan ensalakuksi pahoittelu, kun vähän videojen välit menee pitkiksi, mutta on ollut aika paljon hommia, niinkö työhommia silleen. Niin ei oo ihan hirveästi kerennyt harrastaa, mutta... Ja sitten tämä sinivalkoinen paholainen on osoittautunut äärimmäisen hankalaksi vastukseksi. Mut joo, katsotaanpa mitä kaikkia se yrittää nikotella. Tämä Volvon käynnistyminen osoitti vähän kovemman luokan synnytyksiksi. Niinkä näkyy tuolla. Suuttimen menee vähän polttoainereikää pikkusen putkesta tukoosa ja sitten saa jotakin liimausta, mistä pensaa tuli ulos ihan reilusti. Tuossa nyt oli avonainen reikä, sitten oli jossakin suuttimessa oli, että on niinku tuo polttoainereikä tukoosakin. Niin se suuttimia mehtästä ja kaikkia. Aikamoinen operationi, mutta niin ehkä saattoi löytyä kaikkia tarvittavia, en tiedä onko suuttimet tarpeeksi isot. Nuo ne oli joku 360 kuutioista, mutta ei semmoisia tunnu nyt mistään löytyvän, niin kokeillaan vähän pienemmillä, jos laitetaan vähän enemmän bensan painetta, niin jos se sitten riittäis, en tiedä, pahaa sanoa. No, sepä selviää tässä kohta. No niin. Sitten tietysti, niinkö muuten homma pysyy, että bensa pysyy oikealla puolella, niin eiköhän bensapumppu oo paskana. Sillä ei saako vähän reilu baarin painettu, mulla on kuitenkin 5 baari säätöjä paittain. No, se on varmaan jossakin 3 baari säätöjä, mutta niin ei hän jaksa nostaa painetta, pitää vielä kahtella jostakin pumppu. No en tiedä kyllä. Jännä juttu sinänsä, että miten näin mäjäneen näköinen pumppu mukaan ei toimi. Ei uskois, jos jotakin. En muistais montako vuotta seissyt tämä auto. Monta. Laitetaan sinne ihan tämmönen bränny Kiinan possi. Niin kyllä pitäisi olla aika peli sitten saada soppaakin tää homma. Niin loppuu tämä turhanpäiväinen leikkiminen. Joo, eikäs siinä. Laitetaan uutta pumppua pesään, niin jospa se alkaa siitä pelittään. Toivottavasti. Tämä kyllä semmoista puuhaa koittaa saada tätä käyntiin, että oksa pois. Mä melkein käikkipystöön kohta. En tiedä. Oispa kaasarit. Joo, yritetään vielä. Oho! Maailmankirjat sekaisin, lähti käyntiin. Selvästi kaivataan pientä hienosäätyä. Tässä se laittaa loput vesiletkutkin paikalleen sitten vissiin. Mutta se lähti käyntiin. Ihmettä aika ei oo ohi. Joo, en tiedä. Näköjään vettäkin vähän oloppaseen. Toimiko tää rajoitin?
En tiedä. 2 minuuttia ehkä oli käynnissä ilman flektiä ja tää on tämmönen. Mikähän meillä mahtaa olla ongelma. Täällä onkin vettä joka paikassa. Oikein kiva homma. Joutaakohan tää vaikka kartanolle tää auto, kun alkoi ärsyttää nyt niin paljon. Tämähän kyllä teoriassa voi ajaa ulos. Tämä on justi niinkö Sierra oli kalaajon. Sitä pitäisi olla mikään kans tai mikään tiiviste mennekö. Vitsit. Ei ymmärrä. Mutta tämä nyt on sillä mallilla tämä auto, että tämä saa ainakin nosturilta ottaa pois. Pitää saada tuo polo tähän nosturille ja ruveta sitä laittaa. Mä en nyt en kyllä ymmärrä mikä tässä nyt on vaivana. Se täytyy jostakin vaan päästä painettuna. Siis tiiviste vuotaa, mutta kun kaikki pinnat on oijottu, niin en oikein käsitä. En oikein käsitä. Jos joku on viisaampi, niin kertokoot, vai onko meillä kannesaste joku halaakiama? Nyt ei kyllä pysty sanoa. Joka autohan pystyy käymään 2 minuuttia ilman flektiä. Nyt tätä ei edes kaasuteltu. Niin. Joo. On niin hieno. On valo. Oispais OHC. No, ei siinä mitään. No siellä on semmoset kartat nyt, että se kuitenkin lähtee käyntiin, niin keskeytetään tämä hanke toistaiseksi ison ärsytyksen vuoksi. Joo. Ehkäpä se oli tämä video sitten tässä. Jäi se penkitys toistaiseksi. Mä en nyt halua koskea tähän autoon vähän aikaa. Mä oon muutenkin vastustellut ihan huolella tämä näitten ruiskuja ja pensalentoja ja kaikkien kanssa, niin nyt kun siinä ne toimii, niin näköjään se on tommonen paskaläjä. Ja hyvin lensi vettä joka paikka. Ihan kivaa. Niseä. Täälläpä saakin ruveta korjaushommi. En tiedä. Onko se sitten tuo pikkukansi? No ei sen pitäisi olla sekään kuitenkaan, onhan niitä nyt ollut. Isomäntäinen tuo oliikin. Mutta eikö siellä sitten pysy. Nyt kun siellä on ensimmäisen kerran puristuksia tuolla moottori. Muodostaako se nyt sitten se ongelma, että se sitten pullahtaa tiivistä pois, että onko niin laskettu tuota kantta, en tiedä. Mut joo. Ei kai siinä. Se on moro. No joo, tässä nyt ollaan niissä Volvo-säätöhommissa, niin vähän on kahteltu jotakin arvoja sinne päin. Otetaanpa sitten veto.
takapenki tätä ajettavuus, niin ei tätä vihti kovin huvikseen nousta pois. En kerennyt edes nähdä paljonko näytti, mutta no, katsotaan myöhemmin. No ei saata kokeilla kuin ennakkoa, seos ei oikein näyttänyt puhuvan mitään erityisesti. Lisätään. Oho, väärä näppäimistä. Lisätään yhdellä. Otetaan tuohon tuo 2500. Tuohon 3000. Jos ajattais se tuo alapää lähtee vähän paremmin, niin se laitetaan se vaikka parikymmentä astetta tuohon 3 tonniin. No niin. Ja se jos nyt ei näyttänyt hirviän pahalta tuolla, niin laitetaan uusi veto. Tää näyttää. Paraniko vai menikö vaan pipariksi? Ei siihen tuu löylyä. Ei tuu. No niin. Loppullinen luku on, mitä sinne jäi, niin 192,8 heppaa ja 236,4 newtonia. Meillä nyt osoittautuu ongelmaksi, kun meillä on ne todella pienet suuttimet. No on toki korkealla bensan paineella, mutta meillä loppuu ylhäällä sitten bensa, niin se sukeltaa tuolta aika pahasti alas. Eli jos jollain sattuu olla jotakin 3,5 asiaa suuttimen ynnä muuta, niin saa ilmoittaa, tuossa saatetaan ostaa. No, se oli semmonen Volvo se. Ei nyt ihan ollut sitä mitä tavoiteltiin, mutta on tässä aikaa varmasti ennen kuin tällä kisoin mennään, niin kahtella. Ja varmaan niille isommat suuttimet kun löytää, niin saa vähän lisää. Tosiaan suuttimet on niin selällään kun ne menee, niin ei riitä tommonen mikään 2,5 3 paarilla näyttää nuo suuttimien arvot. Ja meillä on joku 4,2 paaria bensan paine, niin noihin lukuihin pääsee. Enempää ei mene. Niin, kahtoo, jos löytyy suuttimet. Mutta eipä siinä. Se on moro.